Se usitaki oli vähän turhaan tuulis muon budjetille. Tuulis. Mitä tuulis tarkoittaa? Kallis. Okei. Laitoin päälle vähän fiinimmat vaate juhlia varten. Fiini. Mikä on fiini? Fiini tarkoittaa hieno tai tuulikas. Okei. Laitan jotain hyvää muussa soimaan taustalle. Mussa. Mikä on mussa? Mussa tarkoittaa musiikki. Okei, hyvä tiedä. Kiitos. Noniin, ei haittaa.